Moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä tavallaan teen tutorialin. Elikkä miten piirtää hevonen. Ja jos joku osaa niin hyvä ja jos joku ei osaa niin tässä tulee näytti. Elikkä jos ei ole mikään malli niin kannattaa lähteä tekemään sitä suunnilleen olevaa kaulaa. Eikä tämä siis päätä. Jos sä teet se päätä, niin kun saa siitä, jos sä olet arabin päämuotoisen, kun saa sit tälleen pieni, mutta tälleen sikropää. Ei oo kumia. Kuitenkaan pysyis vielä mutta pysty, niin. Mutta jos ei halua, niin kun saa sellainen hyvä suorempi rytmi ja hieno kaari. Ja kun tää kaari on tässä, niin lähdet tekemään täältä kaulaa. Ja kaula tulee olemaan tehnyt tämän muotoisen, niin sit lähtee tästä, mihin me jäätiin. Pitää tällainen. Näin. Ja sitten täältä lähtee jalkoihin. Mutta sitten jatketaan täältä. Ja kaula lähtee. Se voi lähteä kapeena tai leveänä. Ja mä laitan sen nyt aika kapeeksi. Mut sit se levenee tosta. Ja sit se lähtee tänne selän puolelle. Ja siellä joka tulee piirtää mahdollisimman köykeryksi, miten tälläkin. Että siihen tulee toi satulan paikka ilmeisesti. Niin. Vähän nipussalle. Niin, että toi satulan paikka tulee tähän. Eikä se tulee vähän sellainen tosi pieni kuoppa tavallaan. Mä näytän sen sitten, kun mä oon tehnyt tää, koska nyt mä tarvitsen aika lailla tilaa. Ja sitten peffa lähtee muodostuu tästä. Ja sitten jalat. Mä teen nyt yhden jalan ilman, että te näette. Ja sit kun on tehnyt jalat, menee maha. Ja sitten täältä peffan kautta ja jalkojen kautta lähtee sitten tää jalka. Eikä tällaiselta se heppa pitäisi näyttää. Tää on nyt tosi huono nää etujalat verrattuna takajalkoihin. Kyllä siitä voi tulla parempi.